No niin, moikka, mä oon Dan Keskitalo Safrentilta ja toimin Safrent Oyn toimitusjohtajana ja me ollaan tämmönen henkilöstövuokrausyritys. Ja tässä mä tulin morjestamaan mun mahtavaa yhteistyökumppani Construction Oyn toimitusjohtaja ja yrittäjä Kalle-Petteri Poitasta. Et mitäs sulla kuuluu? Kiitos, kuuluu oikein hyvää. Tässä on tällä hetkellä meidän koko yrityspolun suurin keikka näkyy tässä takana. Meillä on tämmönen isompi vesikattosaneeraus menossa ja hyvin menee. No niin, loistavaa. No miten sä oot tykännyt tästä meidän yhteistyöstä tähän mennessä? Mä oon siis tykännyt Safrentin yhteistyöstä tosi paljon ja Safrent on ollut myöskin osana meidän kasvutarinaa. Me on 4 vuodessa kasvettu 0 vajaan 500 000, nyt lähennytään 1 000 000. Eikä se olisi mitenkään onnistunut myöskään sillä, ettei me pystytä nostamaan meidän kapasiteettia. Eli me tarvitaan miesvoimaa siinä kohtaa. Miksei naisvoimaakin, jos sitä löytyy tähän meidän hommaan. Ja siinä Safrent on ollut kyllä ehdottomasti tosi hyvä kumppani. No ihan loistavaa kuulla. Kiitos paljon. No sit seuraava kysymys. Hei, miten me päädyttiin yhteistyöhön ja mikä erotti meidät sit niistä muista kaikista kilpailuista, mitä täälläkin Turun talousalueella on tarjolla? Et miksi valitsit juuri meidät? Joo. Meillä on toki pientä historiaa siitä, että kun mä oon ollut palkkatöissä, niin me on Safrenttia siinä käytetty. Mutta sitten samaan aikaan mä oon myöskin pohtinut sitä, että mä saan kuukausittain myöskin puhelun henkilöstöpalveluista, että ottakaa meidät tyyppejä testiä. Ja sitten samaan aikaan miettiä, että no, miksi mennään hyvää vaihtamaan, että meillä on ollut hyvä pitkä yhteistyö, mistä olette oppinut tunteemme yrityksen liiketoimintaa. Musta teidän hinnoittelu on ollut tosi järkevää. Ja se, mitä mä oon ihmisille sanonut, että joku siinä teidän rekrytointiprosessissa toimii, että meillä ei ole tullut yhtään hutiammuntaa. Te tunnette meidät, tiedätte minkälaista tyyppiä me tarvitaan, ja me on saatu se järkevää hintaa niin, että meidän kukkaro kestää, niin miksi mennään vaihtamaan? No toi on tosi kiva kuulla. No, tää on ollut meillekin myös ihan loistava yhteistyö ja se mikä siitä tekee tärkeintä on se, että nimenomaan, että kun me löydetään teille ne osaavat tekijät ja sopivat tekijät teille, niin se miten te vastaanotatte ne, perehdytätte ja huolehditte ja otatte ne omaksenne, niin se on ehkä yksi tärkein juttu meille ja meidän työntekijöille, jotka tulee sitten tekemään sitä työtä, että miksi ne viihtyy myös ja miksi ne pystyy sitten kasvamaan siitä teidän yritystarinan mukana, mikä auttaa sitten molempia tahoja sitten kehittymään ja kasvamaan. Ehdottomasti ja varsinkin kun tämä meidän vesikattopinnassa on tosi kausiluontoista, koska jokaista kohdat me ei valitettavasti voida huputtaa niin kuin tässä teltassa näkyy, niin Safrent vastaa myöskin se meidän tarpeeseen siinä kohtaa, että välillä tarvitaan kapasiteetti täytyy tuplata hetkellisesti, välillä ne voi olla tosi hektisiä juttuja, me on itse arvattu joku juttu väärin, ajatellaan, että 1 mies tekee 1 miehen työt, mutta meillä onkin yhtäkkiä 6 miehen työt tarjota. Että se semmonen tehokkaasti vastaaminen ja sitten me koitetaan käyttää niitä samoja tyyppejä mahdollisimman paljon ja tähän mennessä on suurin piirtein onnistunut, että niinku, siinä on kyllä avaimet pitkäikäiseen yhteistyöhön. No ihan loistavaa. No sit viimeinen kysymys vielä, että suosittelisitko meitä muille? Ehdottomasti. Ja muistakaa, kun te etitte itsellenne tämmöistä kumppania esimerkiksi kuin Safrentin, se on molemminpuolinen juttu, että teidän täytyy myös kertoa, että mitkä ne teidän tarpeet on. Niin jos te vaan soitatte, että me vaan tarvitaan tyyppejä, ettehän te ole siinä kohtaa kertonut, millaisia tyyppejä te tarvitte. Eli kertokaa selvästi teidän tarpeista, jotta Dani ja muut tyypit oppii tunteet teidän liiketoiminnan ja silloin se on oikeasti hedelmällistä juttu. Näillä mennään. Yes.